Pana ja saakin kiekon, tarjoilee Tuppuraiselle. Tuppurainen kääntää uudestaan maalin eteen, Löfman kokeilee ja Luoma ampuu. Myllykoski kestää, mutta ei enää tätä. Jani Tuppuraisen kauden toinen maali. Oli paha pyöritys 4-4 vastaan. Jani Tuppurainen on maalintekijänä. Mikko Luoma sekä Anssi Löfman ovat maalin syöttäjät. Tasavajalla 4-4 vastaan, kun toisen erän 6. peliminuutti on käynnissä. JYP pääsee ottelussa ensimmäistä kertaa johtoon.